Tämän pyhäpäivän evankeliumi on kirjoitettu Johanneksen evankeliumin 17. lukuun. Nouskaamme kuulemaan Jumalan sanaa. Jeesus rukoili ja sanoi: Isä, minä tahdon, että ne, jotka olet minulle antanut, olisivat kanssani siellä, missä minä olen. Siellä he näkevät minun kirkkauteni, jonka sinä olet antanut minulle, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman luomista. Vanhurskas isä, maailma ei ole sinua tuntenut, mutta minä tunnen, ja nämä, jotka ovat tässä, ovat tulleet tietämään, että sinä olet lähettänyt minut. Minä olen opettanut heidät tuntemaan sinun nimesi ja opetan yhä, jotta heissä pysyisi sama rakkaus, jota sinä olet minulle osoittanut, ja jotta minä näin pysyisin heissä. Tämä on pyhä evankeliumi. Rakkaat ystävät, minä haluan aluksi kiittää kutsusta tähän Vivamon kirkkoon. Kiitoksia Ulla Saunaluoma. Ajattelen monia rakkaita ystäviä Kansanraamattuseurassa. Lukuisia nimiä tekisi mieli muistaa. Ajattelen Hannu Nymania. Kerro Maija terveisiä. Ajattelen Riitta Laakiota, ajattelen Erkki Taivaista. Monia nimiä tekisi mieli muistaa. Lohjalla erityisesti ajattelen Kaiku Mäenpäätä. Itse asiassa on niin, että muistan ensimmäisen kerran olleeni Vivamossa miltei päivälleen 60 vuotta sitten. Oli nimittäin niin, että olin päässyt keväällä 65 ylioppilaaksi ja meitä oli muutamia Malmin seurakuntanuoria, jotka emme löytäneet oikein omaa juhlintapaikkaa oman koulumme piiristä. Ja niinpä me karkasimme tänne Vivamoon viettämään ylioppilasjuhlia ja valvoimme aika pitkään sen toukokuun viimeisen päivän jälkeisenä yönä ja juttelimme kaikista hyvistä asioista. Ja sitten on se rakas muisto 20 vuoden takaa. Pyhän Birgitan kivikappelin siunaamisen ja vihkimisen juhla. Minä olen ajatellut, että muistelen sitä Birgitan kappelia sitten myöhemmin tänään päiväjuhlassa, mutta tänään enemmän miettisin sitä, mitä helatorstai oikeastaan meille merkitsee ja mitä se voi meille antaa. Helatorstaihan on siitä vähän erikoinen pyhäpäivä, että se kuuluu niihin harvoihin kirkkovuoden pyhiin, jotka ovat saaneet paikkansa apostolisessa uskon tunnustuksessa. Niitä ei ole muuten kovin montaa, niitä on itse asiassa vain 4. Ensimmäinen niistä on Jeesuksen syntymäpäivä. Syntyi neitsyt Marjasta. Toinen on Kristuksen kuolinpäivä. Ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Kolmas on sitten ylösnousemuksen päivä. Nousi kolmantena päivänä kuolleista. Ja monet voivat ajatella, että itse asiassa nämä kolme ovat kaikkein tärkeimpiä. Kristuksen syntymä, kuolema ja ylösnousemus. Mutta sitten jostain merkillisestä syystä myös helatorstai, siis tämä pyhäpäivä, on saanut paikkansa uskon tunnustuksessa. Astui ylös taivaisiin. Kaikista näistä pyhäpäivistä helatorstai tuntuu olevan kaikkein vaikeimmin selitettävissä ja ymmärrettävissä oleva pyhäpäivä.
Voi olla, että suomen kielen maallinen sana helatorstai myös jollain tavalla vaikeuttaa tämän pyhäpäivän hengellisen perusluonteen ymmärtämistä. Itse asiassa helatorstai on hyvin maallinen sana. Se juontaa juurensa helavalkeista tai helatulista, joita Suomessa oli tapana keväällä ennen kesän alkua ja ennen kylvötöitä polttaa ja näin juhlistaa kesän tuloa. Siinä ei ollut mitään hengellistä sanomaa tässä helavalkeiden juhlassa. Ja sieltä on tullut tämä nimitys helatorstai kuitenkin tälle päivälle. Itse asiassa kaikissa muissa kielissä ja kristillisissä kirkoissa puhutaan Kristuksen taivaaseen astumisen päivästä, eikä helatorstaista niin kuin meillä. Tässä suhteessa me suomalaiset olemme vähän, mitenkö tämä nyt sanoisi, hiukan niin kuin maallista porukkaa. Mutta eipä sanneta periksi tälle helatorstain sanalle. Kysytään, mitä Kristuksen taivaaseen astuminen oikein tarkoittaa ja mitä se voi meille merkitä. Tämän pyhäpäivän keskeisin kysymys on se, että missä Kristus nyt on? Missä Kristus nyt on? Olen joskus ajatellut, että ne Jeesuksen opetuslapset, jotka elivät yhtä aikaa kuin Jeesus nasaretilainen kulki täällä maan päällä, nämä opetuslapset olisivat paljon onnellisemmassa asemassa kuin me 2000 vuotta myöhemmin. He näkivät Kristuksen kasvoista kasvoihin, kuulivat omilla korvillaan hänen puheensa, he näkivät hänen tapansa, he näkivät hänen kävelevän, näkivät hänen puhuvan. He tunnistivat hänen inhimilliset kasvonsa. Meillä ei ole tätä samanlaista mahdollisuutta. Kristus on etäällä. Jeesus nasaretilainen on 2000 vuoden takana. Hän on Palestiinassa. Hän oli juutalainen. Me olemme suomalaisia. Onkohan kuitenkin niin, että loppujen lopuksi, vaikka tämä ero on selvä opetuslasten ja meidän välillämme, onkohan kuitenkin niin, että loppujen lopuksi ero ei ole kovin suuri? Mietitäänpä vähän tätä. Meillä ei ole näitä samanlaisia kokemuksia. Meillä on vain sanoja, jotka kertovat Jeesuksesta 2000 vuotta sitten eläneestä miehestä. Mutta uskon, että ero ei kuitenkaan ole opetuslasten ja meidän Vivamoon kokoontuneiden välillä niin suuri. Itse asiassa on niin, että tämä Kristuksen taivaaseen astumisen päivä asettaa meidät samaan asemaan kuin ne, jotka elivät Jeesuksen rinnalla 2000 vuotta sitten. Eroja on, mutta periaatteessa Kristuksen läsnäolo on molemmille tärkeä. Kun Kristus astui taivaaseen, hän astui pois maantieteellisten rajojen ja inhimillisten rajojen keskeltä. Hän lähti pois Palestiinasta. Hän ylitti kaikki inhimilliset ja maalliset raja-aidat. Ylösnousemus, siis Jeesuksen elämä ja ylösnousemus oli vielä tapahtunut Palestiinassa. Mutta yhtäkkiä nämä maalliset rajat menettivät merkityksensä, koska Kristus lähti pois siitä maantieteellisesti rajatusta maailmasta. Taivaaseen astunut Kristus ei ollut enää läsnä vain yhdessä maassa ja vain yhdessä paikassa. Kristus siis lähti pois oman aikansa ihmisten keskeltä. Tämä on tärkeää kuitenkin muistaa, että Kristus ei hylännyt oppilaitaan eikä opetuslapsiaan, eikä hän hylkää meitä. Helatorstai ei ole Kristuksen poissaolon päivä. Vaikka hän katosikin niiden oppilaittensa silmien edestä, hän ei kuitenkaan ole poissa. Apostolien teoissa kerrotaan, että pilvi vei Kristuksen pois opetuslasten näkyvistä. Tai niin kuin Kalle lauloi,
mitä te Galilean miehet katselette taivaalle? He eivät enää nähneet mitään. Ihmeteltiin, mitä he oikein katsovat, kun eivät enää nähneet mitään. Olikohan se niin, että vanha Raamatun käännöskin sanoi, että mitä te Galilean miehet tuijotatte taivaalle? Se tarkoitti sitä, että he eivät enää näillä inhimillisillä silmillä, ruumiillisilla silmillä, he eivät enää nähneet Kristusta. Kun Uutta testamenttia lukee, on oikeastaan aika ihmeellistä, että Kristuksen ylösnousemuksen jälkeen hän ilmestyi oppilaillensa joitakin kertoja niin, että he näkivät omilla silmillään Kristuksen. Sekin on aika ihmeellinen asia, että näin voi tapahtua, että he näkivät ylösnouseen Kristuksen. Emmauksen tiellä Kristus tuli oppilaittensa luokse ja vähitellen he tunnistivat, kenestä on kysymys. Jeesus ilmestyi kalassa oleville opetuslapsilleen. He näkivät omilla silmillään Kristuksen. Mutta kun Kristus astui taivaaseen, sen jälkeen, tämä on nyt vähän vaarallista sanoa, mutta sen jälkeen nämä ylösnouseen Kristuksen ilmestymiset loppuivat. Sen jälkeen ei ole enää kertomuksia siitä, että Kristus ylösnouseena ilmestyi niin, että oppilaat saattoivat nähdä hänet. Ruumiillisten silmien aika loppui ja alkoi sanan aika. Silmien aika loppui, mutta alkoi sanan aika. Kristus ei ole poissa, mutta hänen läsnäolonsa tapa on muuttunut. Jumalan sanan kautta Kristus on nähtävissä kaikkialla maailmassa samalla tavalla. Niin Vivamossa kuin Helsingissä, niin Ateenassa kuin Roomassa ja monessa muussa paikassa. Kristuksen taivaaseen astumisen salaisuus on siinä, että vapahtaja lähti pois yhdestä paikasta voidakseen olla kaikkialla. Sanon tämän vielä toisen kerran. Kristus lähti pois yhdestä paikasta voidakseen olla kaikkialla. Hetki sitten kuultu Efesolaiskirjeen kohta on oikeastaan hyvin merkillinen, ja sekin kertoo juuri tästä Kristuksen läsnäolon uudesta paikasta. Itse asiassa tämä Raamatun kohta sanoo kaiken, mitä Kristuksen elämästä meidän pitää tietää. Luen sen vielä yhden otteen siitä, sen keskeisen kohdan. Eikö se, että hän nousi korkeuteen, merkitse, että hän oli laskeutunut alas aina maan alimpiin paikkoihin. Hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäs, täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan. Siis hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäs. Vielä taivaita ylemmäs, täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan. Tällä lyhyellä kohdalla Efesolaiskirjeen kirjoittaja kertoo oikeastaan sen, mitä Kristuksen elämässä tapahtui. Hän ensin laskeutui alas ja tuli ihmiseksi meidän keskellemme, meidän kaltaiseksemme, vapahtajaksi tähän maailmaan. Ja sanoopa tämä Efesolaiskirja vielä, että Kristus laskeutui maan alimpiin paikkoihin. Minä näen tässä syvän lohdutuksen ihmiselle, joka tuntee olevansa alhaalla. Jos sinä, rakas ystävä, joskus koet sen, että olet niin masentunut, että et jaksa mihinkään nousta. Jos olet niin alakuloinen, masentunut, alhaalla oleva, niin muista, että Kristus on laskeutunut maan alimpiin paikkoihin. Sinä et voi olla niin alhaalla, ettei Kristus olisi tullut sinun luoksesi. Sinä et voi olla niin alhaalla, ettei Kristus olisi tullut sinun luoksesi. Ja sitten helatorstai kertoo, että tämä alas laskeutunut Kristus
on myös noussut ylemmäksi, taivaita ylemmäksi. Ja sitten tulee tämä huipennus, Kristus nousi taivaaseen, ja kolme sanaa, täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan. Täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan. Kristuksen taivaaseen astumisen päivä ei siis ole hänen poislähtönsä päivä, vaan hänen läsnäolonsa suuri juhla. Jos sinä joskus elämässäsi tunnet, että et voi olla Kristusta niin lähellä kuin haluaisit, muista silloin, että Kristuksen läsnäolo kohdistuu kaikkeuteen. Se ulottuu kaikkeuksiin asti, jopa taivaita ylemmäs. Vaikka siis tässä maailmassa eksyisit ja menisit mihin tahansa, Kristus on sinua siellä lähellä, sillä hän täyttää kaikkeuden läsnäolollaan. Eikö se, että hän nousi korkeuteen, merkitse, että hän oli laskeutunut alas aina maan alimpiin paikkoihin. Hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäs täyttääkseen kaikkeuden läsnäolollaan. Rakkaat ystävät, kun eilen vielä mietiskelin tätä Kristuksen taivaaseen astumisen merkitystä meille, eräs ystävä kertoi, että oletko pannut merkille, minkälaista sanaa hebrealaiskirjeessä käytetään taivaaseen astuneesta Kristuksesta. Hän saa nimen edelläkävijämme. Kristus on meidän edelläkävijämme. Ja tämä ystävä muistutti, että sotilaskielessä edelläkävijästä käytetään nimitystä tunnustelija. Hän kulkee edellä raivatakseen tien ja etsiäkseen turvallisen tien eteenpäin. Se on vaarallinen tehtävä. Monet tietävät, että ne henkilöt, ne miehet, jotka sodassa pantiin tunnustelijaksi, olivat kaikkein suurimmassa vaarassa. Mutta he kulkivat edellä, toisten edellä voidakseen taata turvallisen tien kaikille jäljessä tuleville. Ja tällainen edelläkävijä Kristuskin on ollut asettunut vaaroille alttiiksi aina kuolemaan asti, mutta kulkenut tien meidän edellämme, jotta meillä olisi turvallinen tie taivaaseen asti.